Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tällä videolla otetaan haltuun altcoin-sijoittaminen. Video on suunnattu aloittelijoille ja sellaisille amatööreille, jotka voivat pohtia tällä hetkellä jopa aivan ensimmäisiä altcoin-sijoituksia. Kyllä tästä videosta todennäköisesti on hyötyä myös sellaisille henkilöille, jotka ovat vaikka vuoden päivät tässä katselleet altcoin-markkinoita ja tehneet jotakin sijoituksia. Tehdään pari asiaa nyt selväksi tässä aivan videon alussa. Ensinnäkin tämän videon tarkoitus ei ole olla mikään aiheuttaa mitään väittelyä siitä, että pitäisikö altcoineihin sijoittaa lainkaan. Altcoineihin sijoittavat miljoonat ihmiset ympäri maailmaa. Olen itsekin niihin sijoittanut, sijoitan niihin varmasti myös tulevaisuudessa. Joten vaikka tällä videolla käydään tiettyjä negatiivisia asioita läpi, niin tarkoitus ei ole tässä käännyttää ketään bitcoin maksimalistiksi. Pyrin tuomaan esiin sellaisia sudenkuoppia, joihin olen muun muassa itse sijoitusurani aikana karahtanut ja todennäköisesti nämä virheet on tehnyt lähestulkoon jokainen altcoin sijoittaja jossain vaiheessa matkan varrella. Toinen juttu, niin minä en ole tietysti kenenkään sijoitusneuvoja eikä mitään tällä videolla nähtyä kuultua materiaalia pidät tulkita sijoitusneuvoksi. Ja jos nyt jotakin tässä altcoinia mainitsen, niin jokainen sitten tutkikoon itse tee aina omat tutkimuksesi ja johtopäätöksiä käyttää tätä informaatiota, kuten parhaaksi näet. Ja siirrytäänpä sitten itse asiaan ja aloitetaan heti yhdestä erittäin tärkeästä pointista, mikä monilta altcoin-sijoittajilta tuppaa unohtumaan. Aloitetaan tämä esimerkin kautta osakemaailmasta. Se voi, voi olla jopa jollekin helpompi ymmärtää. Eli osakemaailmastahan löytyy tällaisia indeksejä, joista lienee kuuluu on S&P 500. Sitten meillä löytyy Nasdaqia ja, ja, Helsingin pörssiä ja kaikille pörsseille löytyy oma indeksi. Ja tämä indeksi kuvaa <coughs> hieman indeksistä riippuen, että kuvaako esimerkiksi jotakin teknologiayhtiötä tai muuta. Mutta jos meillä on vaikka joku pörssiä kuvaa koko pörssi hyvin kuvaava indeksi, kuten S&P 500, niin idea on siinä, että markkinoita löytyy nykyisin tällaisia helppoja ETF-rahastoja ja sun muuta, mitkä sijoittavat tähän indeksiin, eli indeksin avulla saat käytännössä, indeksi kuvaa sitä, että miten koko osakemarkkina tietyllä tavalla painotettuna, voisi sanoa näin keskimäärin on mennyt, ja helpoin tapa ja yksinkertaisin usein suositeltavin tapa aloittelijoille sijoittaa on juuri indeksiin. Sijoittaako sitten Helsingin indeksiin S&P 500 sen näistäkin tai oli se mikä hyvänsä, mutta indeksi on tällainen, niin kuin, jossa kaikki, kaikki osake, osakemarkkinan suurimmat yhtiöt on niputettu yhteen ja saat sitten keskimääräisen tuoton, eli kun pitkässä juoksussa, kun katsotaan 100 vuotta taaksepäin osakemarkkinoita, niin ne nousevat sen suurin 7-8 prosenttia vuodessa, ja jos sitten sijoitat indeksiin, niin sitten saat pitkässä sen keskimääräisen tuoton. Ja pointti on nyt tässä se. Nyt sitten markkinoilta löytyy kaiken näköisiä sijoituskuruja ja sijoituspalveluita, joille monet ihmiset maksavat siitä, että he sitten hallinnoivat heidän varojaan. Ja idea on sitten siinä, että jos kerran maksat jollekin ihmiselle siitä, että hän sijoittaa varasi, niin sitten tuoton olisi parempi olla tai olisi syytä olla sitten parempi kuin tämä indeksin tuotto. Ja tietysti siitä vielä tuotosta täytyy vähentää ne kulut. Eli jos nämä rahoitusalan ammattilaiset ja gurut, jotka siinä, joita sitten käytät ja jotka hallinnoivat varoisin, jos he eivät pysty biittaamaan tätä indeksiä, niin hehän ovat sitten täysiä turhakkeita. Ja sama juttu myös tietysti kaikilla yksityissijoittajilla, jotka tekevät osakepoimintaa, Itselleni osak osakkeet ovat enemmän harrastus, lähinnä, että tulee nyt jotakin seurattua, myönnän, teen osakepoimintaa. Todennäköisesti 10 vuoden mittarilla tuottoni jää tästä indeksistä, mutta teen lähinnä sitä harjoittelun mielessä pienillä panoksilla ja lähinnä kyse on opiskelusta ja opin vähän seuraamaan osakemarkkinoita ja muuta. Mutta jos vakavammin sijoittaa, niin indeksi on se benchmark, eli indeksi on se keskimääräinen tuotto, mikä pitäisi saada, ja jos, jos luulet olevasi fiksumpi kuin muut, luulet osaavasi poimia osakkeita, niin sinun on sitten viitattava indeksi. Ja käytännössähän se nyt menee karkeasti niin, että puolet häviää ja puolet voittaa, eli kaikki eivät voi todellakaan viitata indeksiä. Jonkun on aina saatava se huonompi tulos. Ja itse asiassa nyt kun sanon puolet ja puolet, niin olikohan nyt osakemarkkinoilla niin, että tyylin parikymmentä, 30 prosenttia viittaa indeksi. No, ei nyt, ei nyt jututa tähän, mutta tämä on kuitenkin se pointti. No, Bitcoin-maailmassa sitten Bitcoin on se indeksi. Eli jos tulet amatöörisijoittajana markkinoille, niin fiksuinta ja helpointa on vain yksinkertaisesti ostaa Bitcoinia ja mielellään vielä kuukausisäästö, viikkosäästä, eli tällainen dollar cost averaging, mutta joka tapauksessa Bitcoin on se benchmark, joka, jota vastaa tuo indeksi. Ja nyt sitten altcoin sijoittaminen on sama juttu kuin osakemaailmassa se, että teet osakepoimintaa käsin, eli toteat, että minä olen sen verran hyvä sijoittaja, että sen sijaan, että vain yksinkertaisesti pistäisin rahan indeksiin, niin osaan poimia juuri Nokiaa ja Sampoa ja Nordea ja juuri oikean aikaan myydän oikean aikaan ja saan parempaa tuottoa. Eli tästä nyt päästään aasinsiltana siis siihen, että jos kerran Päätät olla sijoittamatta bitcoiniin, oli se sitten 100 prosenttia, 10, 0 prosenttia, mikä hyvänsä, niin altcoinista saamasi tuotto on oltava parempi kuin bitcoin. Koska muussa tapauksessa, jos alttisijoituksesi eivät tuota paremmin kuin bitcoin, niin siinä tapauksessa häviät rahaa ja olisi parempi vain palata sitten häntä koipien välissä bitcoin-sijoituksen pariin. Ja nyt sitten tästä päästään lopulla siihen tärkeimmän opetukseen. Eli ju, homman juju on siinä, että jos sijoitat altcoineihin, sinun täytyy koko ajan tsekata, miten altit pärjäävät suhteessa bitcoiniin, eikä tuijottaa dollarikurssia. Otan tästä nyt esimerkkinä XRP, koska se on niin suosittu altcoin ja moni siihen sijoittaa, eli ei tässä nyt juuta siihen, että täällä ei ole kukaan XRP-heitteri, vaan tämä nyt on vain esimerkki. Tässä on XRP-dollarikurssi, kuten näkyy, hyvältä näyttää vuosi 2020, itse tasan vuosi taaksepäin. No anyway, täältä vähän alle 20 sentistä 57 senttiin. Tämähän näyttää loistavalta. Hyvä, hyvä jotka ovat xrp sijoittaneet, eikö vain? Väärin. Katsotaanpa XRP-BTC. Tämän hetken kurssi on tuossa 0,0. No en nyt jaksa laskea, onko tämän satosessa juuri 2440. Toivottavasti se on. Mutta anyways, Täällä oli vuoden takainen taso 2716, nyt 2440, olet siis tappiolla, eli yksinkertaisesti vuosi sitten, jos, sinul, jos tulit vuosi sitten markkinoille sinulla vaikka 1000 euroa kädessä, niin laitoit sen XRP, niin kivasti olet voitolla, ei siinä mitään, mutta parempi olisi ollut yksinkertaisesti laittaa ne, pitää ne bitcoinissa, eli kuten tässä näkyy, on, Täällä on markkinoilla tiettyjä aikoja, jolloin XRPstä on saanut hyvää tuottoa suhteessa Bitcoinin. Eli jos, jos sinua kiinnostaa XRP-sijoittaminen, niin sinun ei kannata katsoa XRP-USD tai XRP-eurocharttia, vaan katsot XRP-BTC. Ja tässä näkyy nyt sitten hyvin, millainen pohja oli tuossa esimerkiksi marraskuun puolivälissä. XRPn arvo oli romahtanut todella todella syvästi. Ja tämä oli todennäköisesti yksi syy, minkä takia sitten tämä valtava tolpa tuli. Eli XRP alkoi oli yksinkertaisesti, kun katsoi tästä tätä laskua, niin se oli laskenut niin alas, että moni sijoittaja sitten lähti siihen mukaan. Ja nyt sitten kuka lähti taas tähän ralliin, kuten jotkut yleensä aloittelijat lähtevät sitten kuplan huipulla, niin huomaat, että olet suunnilleen 50 prosenttia tappiolla. Eli tämä on mielestäni hyvin, hyvin kuvaava siitä, että äkkiseltään näyttäisi, että kylläpä tein hyvän sijoituksen XRP, mutta olisit nyt sitten kuitenkin miinuksella, eli tämä on nyt ensimmäinen opetus, ja tässä CoinPaprika-sivustolta voit tsekata Return Rates, klikkaa tätä Return Rates-nappia, sitten valitse tästä, voit valitse USD, kuten näkyy, tämä on taas loistava esimerkki, kaikki vihertää, siis herran aika kyllä kryptovaluuttoihin sijoittaminen on ollut tuottoisa. Katso millaisia palautuksia täällä on 10 prosenttia, mutta valitsepa sitten BTC ja KAS. Esimerkiksi yhden kvartaalin mittarilla, niin mitä tästä 20 kryptovaluutasta on 1, 2, 3, 4 plussalla. Eli mitä tästä nyt tulee nopeasti päässä laskettuna 80 prosenttia altcoinista, eikä ihan vähän miinuksella, vaan 45, 48, 50, sanotaan Ehkä karkeasti sanottuna tässä tulee varmaan keskiarvoksi jotakin luokkaa miinus 40 prosenttia. Kaikki niin kuin Binance Coin, Bitcoin Cash, Chainlink, Tezos, Tron, mitä, mitä tämä nyt onkaan, EOS, Monero, olet siis hävinnyt älyttömästi rahaa. Eli tässä on nyt ensimmäinen opetus, toivottavasti se jää nyt tästä selittelyltä sitten hyvin päähän. Palataan hetki vielä tuohon XRP BTC chartina sen verran, että muistutuksena myös se, että jos tosiaan sitten olet altcoin sijoittaja ja, ja pyrit sitten kasvattamaan bitcoin stackiäsi altcoinin avulla, niin nyt on sitten syytä muistaa, että sitten siinä sijoittamisessa täytyy myös olla sellaista järkeä, että jossain vaiheessa sitten otetaan cash out ja otetaan ne voitot tosiaan taskuun, koska fakta on se, että kun tässäkin nyt näet tätä XRP BTC charttia, niin täällä on valtavia nousia ja laskuja välillä XRP on todella Bitcoinin nähden pärjännyt to tosi hyvin, välillä tosi huonosti, niin enemmän, enemmän tai vähemmän altcoin sijoittamisessa on oltava. Bitcoin sijoittaminen ja tavallaan tällainen indeksin sijoittaminen osakkapuolella voi olla juuri tällaista, että vaan ostetaan buy and hold, mutta jos tarkoituksena on kerätä enemmän bitcoinia alttien avulla, niin jossain vaiheessa ne sitten ne voitotkin pitäisi konvertoida bitcoiniksi. Ja siinä on juuri se juju, että kun tulee tällaisia piikkejä, niin sitten ne XRP pitäisi osata, esimerkiksi tässä tapauksessa XRP, sitten pitäisi osata myydä ja sitten taas odotella sitä paikkaa, jolloin sen voi ostaa takaisin, kun näyttää siltä, että nyt arvostus on niin matalalla, että nyt on hyvä tankata ja sitten spekuloida sitä, että okei, nyt se todennäköisesti sitten nousee. Kuten tässäkin tosiaan näkyy, mitkä ovat hyviä XRP-tankkauspaikkoja. Ja nyt jos katsoo esimerkiksi bitcoinin kurssin nähden, ei nyt varmasti huonoin paikka ole, jos haluaa spekul spekuloida XRPn kurssilla niin juuri nyt ollaan tosiaan matalammalla, missä XRP oli suhteessa bitcoinin vuosi sitten. Joten, ja nyt kun tässä oli tuo huippu vielä nä tavallaan näytti sitä XRP-potentiaalia, niin nyt ei välttämättä ole se huonoin paikka. Mutta jos taas sitten holdaalle niitä altcoin ajasta ikuisuuteen myös, niin siinä vähän tulee sitten mieleen, että mitä järkeä siinä sitten on, että tavallaan menet että ylös, ylös ja alas, ja lopputuloksena siinä sitten tuppaa yleensä käymään niin, että jossain vaiheessa, kun tulee se todella iso romahdus, kuten tulee aina neljän vuoden välein, niin sitten se altcoin onkin yhtäkkiä miinus 95 prosenttia, ja ne voitot jää lunasta, mutta Tästä kannattaa kysellä ihmisiltä, jotka elivät tuon vuoden 2017 rallin ja sitten istuskelivat vuoden 2018, kuten itselläkin oli monta päkiä, niin, jotka jäi lunastamatta ja sitten loppu loppupeleissä ne tuli heitettyä mäkeen aika rajulla tappiolla. Eli altkon sijoittamisessa täytyy olla joku idea siinä, että okei nyt valitset tiety tietyn kolikon, jos se nyt vaikka olisi XRP, niin sitten sulla on joku tavoite vaikka, että kun se nousee tuohon, niin sitten otetaan ne tuotot, siirretään bitcoin, ja sitten taas katsotaan, mitä tehdään. Öö, joo, ja sitten toinen juttu, mikä on tärkeä, mistä ei onneksi nyt hirveästi ole enää viime aikoina puhuttu, mutta jossain vaiheessa se oli kovasti esillä. Puhutaan altcoin sijoittamisesta, tavallaan altcoinin potentiaalia, ja katsotaan tällaisen kertoimen avulla, mikä on yksinkertaisesti old high, ja sitten nykykursin suhde, eli tässä on bitcoin cash, yksi taas suosittu altcoinista. Bitcoinin tällä hetkellä, Bitcoin Cashin kurssi on no vähän alle 370 dollaria, niin tästä sitten katsotaan CoinMarketCapissa, All Time High on 4355, eli siitä sitten lasketaan, että hei Bitcoin Cash on hyvä sijoitus, koska sillä on kerrointa vielä, mitä tässä nyt tulee äkkiseltään, joku, no yli 10 kuitenkin. Ja sitten, katso, jo, sitten jos sulla on joku toinen kolikko minkä kurssi on vaikka nyt yksi dollaria ja all time high on kolme dollaria, niin sitten sen kerron on paljon huonommin sen kerroin ei ole kuin kolme. Eli sitä nousupotentiaalia mitataan sillä, että miten kaukana kysen altcoin on all time high lukemasta. Ja tässä on pari äh, pahaa virhettä, minkä takia näin niin kannattaisi tehdä. Tässä on esimerkiksi hyvä esimerkki Bitcoin Cashin kurssista. Ja tuossa oli ollut CoinMarketCapissa, että sen kurssihuippu on 4355 dollaria. Tuo huippu kesti muistaakseni muutaman tunnin ajan tuossa joulukuussa, joulukuun 20. päivä, kun jos mitään aivan väärin muista, liittyy siihen, kun Bitcoin Cash listattiin Coinbasein, ja siinä kuka sitten olikaan suoritti tällaista kevyttä pientä kurssimanipulointia, ja siitähän tehtiin myös jopa itse asiassa tutkimuksia, aivan että mikä tämä manipuloinnin takana oli. Kuten tässä näkyy, niin tällainen orgaaninen järkevä toppi on suurin piirtein 2800 dollari. Ja tämä oli muistaakseni sellainen kurssi, että kun Coinbasekin kaatui, sitä ei kukaan päässyt edes myymään ja niin edelleen. Ja pointti on se, että moni näistä kurssitopeista on, saattaa olla, jos, on pienen likviditeetin pörsseissä, ne saattavat olla todella hetkellisiä, että tosiaan kurssitoppi on kestänyt vain parin tunnin ajan, ja ne vääristävät todella paljon. Toinen juttu on taas se, että on yksinkertaisesti täysin, tuulessa temmottu syy tai perustelu se, että minkään kolikon pitäisi ikinä mennä edes lähellekään sen all time high lukemaan. Siihen ei ole yksinkertaisesti minkäännäköisiä perusteita, ei siihen ole perusteita myöskään osakemaailmassa. Jos miettii suomalaisten lempilapsi Nokia, onko kurssi jotakin pari euroa, en nyt muista ulkoa. Ja jossain vaiheessa tuolla vuosituhannen alkupuolella, kun Nokia jyräsi ja kaikki oli, niin pyöri, jossa jossain 50 euron pinnassa niin sama kuin sitten sanoisi, että Nokian kerroin on nyt 25, no osakepuolella siihen vaikuttaa myös se, että nyt tietysti, koska yrityksillä on, on tuloksentekokykyä ja resursseja, ja tavallaan sitä voidaan mitata, että mi mihin se, mikä sen kurssin tavalla fair value olisi, kryptovaluuttojen puolella tällaista ei ole, kryptovaluuttoja on niin kuin vaikea sanoa, että onko Bitcoin käsin esimerkiksi kurssi, tällä hetkellä nyt sitten tavallaan mikä se fair value olisi, mutta tosiaan, siihen ei nyt ole vain yksinkertaisesti mitään perusteita, että minkä takia Bitcoin Cash ikinä menisi edes lähellekään 4000 dollaria. Voi olla, että se ei mene edes lähelle, lähelle 1000 dollaria koska eli, eli, kannattaa suhtautua aika suurella varovaisuudella tällaisiin arviointeihin, kun mietti. Ja tuossa on nyt sitten, tässä palataan myös sellaisen probleema, mikä on monilla Bitcoinin kohdalla etenkin johtuen tästä korkeasta kurssihinnasta. Ja sitä on tuossa, eten 2018 ja 2019 moni altcoin sijoittaja puhui just, sitä, kun Bitcoin oli vaikka 5000 tai 6000, 7000, 10 000 dollaria jotenkin tällaista, niin eihän se tavallaan, että Bitcoin, mihin se, se nyt on niin korkealla, miten paljon se nyt voi enää siitä nousta, ja sitten verrataan johonkin 0, jotakin dollaria maksavaan. Eli on tällainen suuri psykologinen harha ihmisillä siitä, että esimerkiksi nyt on niin 0,16 on fiilis, että se voi paljon helpommin kymmenkertaistua kuin vaikka yläpuolella oleva Binance Coin tai vaikka sanotaan Chainlink ja Chainlink tuon tuntuu, että kyllähän se nyt helposti helpostihan se nyt 100 dollarin menee ennemmin kuin Bitcoin menee 100 000 dollarin, mutta tämäkin on vain täyttä psykologista harhaa, ei ole mitään, mitään perusteita sille, että näin pitäisi käydä. Eli tämä on se Tosiaan se toinen opetus, että jos te lähdette altcoin-sijoittajaksi, onnea matkaan, ei siinä mitään, miljoonat muutkin ihmiset tekevät niin, mutta miettikää, että mikä sen homman, homman tavoite on ja, ja milloin, milloin niitä sijoituksia tehdään, milloin otetaan se cash out, ettei sitten käy huonosti, kuten niin monille kävi edellisessäkin huumassa. Ja tosiaan sitten kun arvioitte että tuota altcoinin potentiaalia, niin siitä vähän tarkemmin lisää vielä, mutta varokaa tuollaisia kerron laskelmia, jotka eivät käytännössä mihinkään faktoihin sitten perustu. Kolmas tärkeä pointti sitten liittyy fundamentteihin, eli kryptovaluutalla niitä joko on tai ei ole. Asia on varsin mustavalkoinen. Ja tämä liittyy etenkin altcoineihin siksi, koska jopa täällä top 10 on tällä hetkellä altcoineja, joilla ei käytännössä ole mitään fundamentteja tai jos käännetään, käännetään nyt suomennettua, eli ei ole mitään syytä siihen, minkä takia jonkun sijoittajan pitäisi kyseistä kryptovaluuttaa hommata. Ja otetaan esimerkin kautta, niin ymmärrätte mistä on kyse. Eli Ethereum on nyt hyvä esimerkki. Siitä tuli 2.0-versio, julkaistiin tuossa pari viikkoa sitten, joka tuo mukaan steikkauksen. Eli nyt kun Ethereum uusi versio tulee, niin sen steikkauksen lukitaan Etheria ja siinä muutaman viikon aikana jo lukittiin yli miljoona Etheria. En ole nyt tsekannut mikä on tämän hetken määrä, mutta se kasvaa koko ajan. Eli sama juttu on kaikilla muillakin. Olikohan Cardanosta tällä hetkellä jo yli 50 prosenttia kierrossa olevista tokeneista on lukittu steikkaukseen, Sitten on steikkausta myös EOS ja mitä nyt muita onkaan, eli monia tällaisia proof-of-stake-pohjaisia näitä platformeja, Steakhouse on niistä hyvin, steikkaus on yksi mielestäni tällaisista niin kuin perusfundamenteista, eli silloin, jos sulla on proof-of-stake-pohjainen lohkoketju niin se Steakhouse on, on siis sen lohkoketjun ylläpitotyöta. Siellä on validaattorit, jotka pyörittävät sitä lohketjua ja validaattoreiksi pääsee vain steikkaamalla paljon kyseistä kolikkoa. Ja siitä syntyy siis luontainen kysyntä sille, että on olemassa joku syy, miksi jonkun sijoittajan täytyy kyseistä kolikkoa ostaa. No toinen juttu esimerkiksi Ethereumin tapauksessa on nyt se, että nyt vuonna 2020 on noussut tämä DeFi-boomi. Ja se on tuonut sitten hurjasti erilaisia applikaatioita, Ethereum-alustalle, ja joka ikinen transaktio, joka ikissä DeFi-applikaatiossa vaatii Etheria, eli kun tehdään siirto, se pitää maksaa Etherillä, ja mitä enemmän, nyt, nyt on tällä hetkellä DeFi-markkinan arvo 13 miljardia, se kasvaa koko ajan, se on varmasti ensi vuonna lähempänä 50 miljardia, niin mitä enemmän näitä applikaatioita tulee, mitä enemmän käyttää, mitä enemmän ruuhkaverkko kaikki tarvitsevat koko ajan Etheria. Ja etenkin kun on tällaista DeFi-applikaatiosta kyse, on, mikä on suurpelureiden kenttä, niin siellä maksetaan jopa satoja, joskus jopa luokkaa tuhat dollaria yhdestä transaktiosta, joka halutaan nopeasti läpi. Se tarkoittaa sitä, että näillä sijoittajilla on oltava paljon, jotka aktiivisesti käyvät kauppaa, on yksinkertaisesti holdattava etriä. Ja siitä tulee myös toinen tällainen luontainen kysyntä. No sitten Binance Coin on aina ollut itselleen suosikin esimerkki käyttökohtaisesti. Esimerkiksi Binance Coinia tarvitset tuohon paino, on Launchpad, jossa on noita IEO-projekteja, sinne on holdattava tietty määrä, ja sitten Binance Token toimii Binance Pörssissä, eli jos olet aktiivi ja niin voit maksaa, saat äh, merkittäviä alennuksia treidauspalkkiosta Binance koinin avulla. Ja nyt sitten myös Binance on julkaissut oman Smart Chain lohketjunsa, jossa on myös steikkaus, eli Binance koinilla löytyy todella useita käyttökohteita eli selviä tällaisia syytä, miksi jonkun sijoittajan on sitä hommattava. No nyt sitten, jos mietit esimerkiksi Litecoin, on hyvä esimerkki tästä Bitcoin Cash. Ei ole olemassa, näissä ei ole mitään steikkausta, ei ole olemassa mitään tällaista varsinaista syytä, minkä takia kenenkään pitäisi näitä ostaa. Ja näiden tavallaan se spekulointi siitä, miksi tällaiset XRP kuuluu Stellar tähän samaan kategoriaan, spekulointi siitä, miksi ihmiset hankkivat niitä, on se, että joku päivä tulee joku taho, joka tarvitsee niitä. Että tulee tällainen laaja adoptio. XRPssä puhutaan aina pankeista. Samoin Stellarissa katso Bitcoin-keskusta, löytyy opas siitä. Se on menossa pankkien syliin myös. Ja puhutaan siitä, että Litecoinista puhuttiin jo vuonna 2018, että joo, se tulee Amazonin mukaan. Ja Bitcoin Cash Roger vie tietysti aina hehkuttaa sitä. Mutta tämä, on, tämä on, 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 on eri asia, että on fundamenttia olemassa nyt tai on joku haave siitä, että joskus jotakin tapahtuu. Ja nämä kaksi kannattaa nyt ihan oikeasti erottaa toisistaan. Ja jos tällaisia fundamentteja ei ole sille, että sitä kolikkoa oikeasti niin kuin tarvitaan nyt johonkin, ja on joku syy tosiaan, että sijoittajan täytyy ostaa sitä, että jos haluat steikkaa, steikata, jos haluat validaattoriksi, esimerkiksi Ethereumin tapauksessa on 32 Ethereumia, se on 20 000 dollaria joka ikinen validaattori. Jos tällaisia ei ole, niin silloin tosiaan se sijoitus on, se on aivan puhdasta spekulointia siitä, että jotakin tapahtuu joskus tulevaisuudessa, joka, joka sitten maagisesti räjäyttää pankina. Kannattaa muistaa esimerkiksi sekin, että itse käytän XRP on mielestäni todella hyvä, se on nopea käyttää siirtoihin, ei siinä mitään, mutta itsekin on siirrän varoja XRP, vaikka pörssistä X, pörssiin Y, Ostan XRPtä sen jälkeen kun on toisessa pörssissä, niin myyn XRP bitcoiniksi, jo jolla sitten ostetaan taas jotakin muuta. Niin nettovaikutushan on silloin nolla. Eli jos nykyajan nuoriso ei edes muista sitä aikaa, kun käytiin vielä pankkiautomaatilta nostamassa käteistä, niin sama juttu siinäkin, että va vaikka niin jonkun tällaisen kolikon, jonkun litecoinin tai bitcoin cashin käyttö niin normaalielämässä lisääntyisi, mitä ei kyllä nyt ainakaan ihan lähiaikoina tule tapahtumaan. Niin siinäkin tapahtui juuri se, että jos, jos tällaisella kolikolla on käyttöä, niin ihmiset käyttävät sen, niin sen jälkeen se on käytetty ja se tavallaan palautuu markkinoille. Eli pitäisi olla jonkinnäköisiä tahoja, joilla on syytä varastoida tätä. Eli jonkun pitäisi poistaa näitä kolikoita markkinoilta, holdata valtavia määriä. Ja siinä vaiheessa vasta tulisi sitten sellaista laajempaa markkinaefektiä. Se on sitten laitkonen noussut viime hyvin, ei siinä mitään, on moni muukin kolikko noussut sillä on faneja, sillä jotkut valaat pumppaavat kurssia, sillä spekuloidaan, se on ok, jos haluat lähteä siihen leikkiin mukaan tehdä rahaa, mutta mieti, mietin näitä, mielestäni on, nämä altit jakautuvat selkeästi kahteen sellaisen luokkaan, eli toisilla altkoina on selkeät fundamentit, toisella ei mielestäni niitä ole, ja sitten on olemassa kolmas ryhmä sellaiset, joille voidaan esimerkiksi näyttää, että nyt on, vaikka Chainlink, Chainlinkillä tulee service agreements ja tällaiset jutut, sanotaan ne on roadmapissa, ne tulee Q1, Q2 2021, ne on selkeästi tulossa, se on fine, ne rakennetaan siihen, mutta ne eivät ole vielä täällä. Eli tämä on kolm kolmas tällainen selkeä juttu, eli miettikää oikeasti, mihin se, mikä on se syy siihen, minkä takia tietyn kolikon kurssin nousi. Ja jos, jos olette sijoittamassa sellaisen kolikko, millä ei tällaista vahvaa fundamenttia ole, niin sitten, no sitten ainakin tietää, että spekuloi, spekuloi sitten muilla syillä, mutta kannattaa sitten muistaa, että aivan samalla tavalla sitten voisi spekuloida kymmenen muuhunkin kolikkoon, että miettii, että minkä takia tämä on sitten juuri se hyvä kohde. Ja nyt taas sitten palataan tuon ensimmäisen opetuksen, että mieti sitten, että onko se oikeasti parempi sijoitus sitten kuin bitcoin pitkässä tai lyhyessä juoksussa. No viimeinen pointti sitten liittyy siihen, mielestäni jos haluat alatkoinella oikeasti tehdä rahaa tällaisia kunnon voittoja, niin sinulla on kaksi vaihtoehtoa. Ensimmäinen vaihtoehto on se, että alat kelaamaan täältä kryptovaluuttojen top 100 listan ulkopuolelta mielellään top 200 listan ulkopuolelle, eli jos haluat päästä Kiinni sellaisiin 10x tuottoihin, niin silloin on otettava riskejä. Sinun on päästävä mukaan johonkin kolikkoon ennen kuin sen markkina-arvo on noussut valtavasti. Ja mielestäni hyvä nyrkkisääntö on se, että, siinä että jos lähdet sijoittamaan johonkin altcoin, niin siinä vaiheessa, kun se tulee Binanceen ja Coinbaseen, niin olet myössä. Ja jos lähdet sijoittamaan johonkin altcoin, niin kun se tulee vain siinä Coinbasein ja se on raketoimassa ja se on raketoinut hyvin lähiaikoina 100 prosenttia, niin sinä olet se, joka maksaa ammattisijoittajien voitot. Asia nyt vain yksinkertaisesti on näin. Ja jos se problema on siinä, että kun lähdetään sitten menemään tällaisille, ö, tällaisille sijaluvuille 200 tienoilla ja muuta, niin riskit kasvavat, että astut sitten johonkin pahemman kerran johonkin huijaukseen ja sitten joudut myös ostamaan niitä eh, mahdollisesti sellaista pörsseistä, jotka eivät ole aivan näiden tunnetuimpien joukossa. No toinen vaihtoehto, eh, unohdin sanoa, yksi hyvä tapa löytää tällaisia on se, että seuraa, YouTubesta on itse seuraa esimerkiksi tällaista kuin ThatMartiniGuy, se käy joka päivä läpi tärkeimpiä uutiskatsauksia ja sitten hänellä on omia altkoon valintoja. Esimerkiksi tässä tämän päivän jaksossa hän puhuu tällaista The Sandbox, johon olen törmännyt aiemminkin. Itse asiassa pohdin juuri vähän sijoittamista tähän, mutta täytyy tutkia aihetta lisää. Eli kannattaa hyödyntää sitten sellaisia tubettajia seuraajia, jotka nostavat täältä esiin näitä. Mutta kannattaa tietysti muistaa aina, että useimmilla henkilöillä on sitten myös itselläkin bagi ja heillä on joku syy sitä hehkuttaa, mutta tästä päästään sitten mielestäni toiseen pointtiin. Eli sitten jos menet tänne, puhutaan näistä tunnetuista kryptovaluutoista, mitä voi, sanotaan karkeasti, että kryptovaluutta, mitä voi ostaa Bidensissa. Puhutaan silloin yleensä top 100, top 150. Silloin mahdollisuutesi ovat paremmat, jos sijoitat sellaisen kryptovaluuttaan, jolla on oikeasti paljon faneja. tänään itse asiassa Bitcoin ja kryptovaluutat Facebook-ryhmä tällaisen listan, Eli fanituslista kolikot, joilla tuntuu olevan somen perusteella paljon faneja. Altcoinista tietysti Ethereum on täysin omassa kastissaan, siitä nyt ei tarvitse edes puhua. Mutta XRP Army. Suomessakin on todella paljon XRP-faneja ja terveisiä kaikille XRP-faneille, jotka tätäkin videota katselevat ja kuuntelevat. Niin jo vuosien takaa todella paljon. Ja sen, sen tietysti näkyy myös tuossa viimeisimmässä pumpussa, jossa mä myös laitoin tuon videon äsken en video, vaan grafiikan XRP-kurssi nousi todella rajoisesti. Itsenikin yllätti se, että, että, vielä niin paljon ruutia siitä löytyy. Nyt sitten uudempi ryhmä on selkeästi Link Marines, puhutaan, eli Chainlink Fanit, siitäkin on Suomesta alkanut löytyä, löyty, löytyä myös henkilöitä yhden, yhden suomalaisen Chainlink Fanin kanssa juuri tänä vaihdon pari viestiäkin. Sitten mielestäni Chainlinkillä on Anteeksi, Cardanolla on ollut jo viime kuplasta lähtien todella tällainen vahva, vankka fanijoukko. Ja sitten kryptovaluutta, josta itse asiassa Elon Musk twiittasi tänään, minkä takia se nousi reilut 20% prosenttia, Dogecoin. Ja tämä on mielestäni, jos, jos niin kuin puhutaan juuri täydellisestä spekulointikolikosta, itse, itsekin olen tiettyinä aikoina omistanut Dogecoin ja vain siitä syystä yksinkertaisesti spekuloin sen, Nousevan. jos tulee iso alttiralli, vähän samasta syystä, kun nyt näyttää siltä, että Litecoinkin raketoi e, tuossa Bitcoinin siivellä, niin Dogecoin, jos mikä on sellainen oikein meemikolikko, että jos niin kuin, isompi hulin lähtee liikkeelle, niin sitten voi spekuloida, että Dogecoin on siinä kyllä hyvin pärjäävä. Ja tässäkin mainittu Litecoin, Litecoin on sellainen, millä on todella paljon historiallisesti faneja, ja Digibyte, eli voit tutkia näitä, esimerkiksi just niin miten paljon on, on pelkästään sosiaalisessa mediassa seuraajia eri tileillä, miten paljon niistä puhutaan, miten paljon on Twitterissä hashtagillä mainintoja, ja sitten jos no, seuraat aktiivisesti noita suurimpia näitä YouTubettajia, tai sitten Twitterissä löytyy erilaisia näitä ammattisijoittajia, niin yleensä tuppa olemaan niin, että ne kolikot, jotka nousevat, ovat sellaisia, mistä ovat sitten nämä tubettajat, ja sitten Twitteristit puhuneet, koska näillä henkilöillä on helposti satoja tuhansia seuraajia, kun, ne sitten sanovat, että hei, kylläpäs tämä chartti näyttää potentiaaliselta, niin kyllähän siihen sitten kas kummaa porukka hyppää, ja sitten niitä jaetaan Facebookissa ja muuta. Eli oleellista nyt, jos tosiaan altcoinin niin sijoitetaan, tavoitteena on spekuloida sellaisiin kolikkoihin, jotka tuottavat paremmin kuin Bitcoin, niin sitten etenkin, jos on kyse sellaisesta, että ei ole mitään tällaista selkeää fundamenttia takana, mihin nyt tarvitaan sitä, niin sitten joko joudut lähtemään tuonne todella syviin vesiin, tai sitten hyökkää sellaisiin, millä, löytyy, millä on tuollaista fanipohjaa, mitä sosiaalisessa mediassa hehkutetaan, koska tarvitset siihen, että se kurssi raketoi, niin tarvitset siihen muiden sijoittajien apua. Ja tietysti myös valatkin sitten spekuloivat, ja muuttelavat manipuloivat kursseja välillä juuri tällaisiin kolikoihin, millä on sitten myös pohjaa saada se kurssi todenteolla lentoon. Tässä oli nyt sitten äh, tällainen Altcoin yleiskatsaus vähän siitä, että mitä, mitä kannattaisi huomioida, kun altcoinihin sijoittaa. Mielestäni hyvä nyrkisääntö on se, että mitä vähemmän tiedät, mitä vähemmän sinulla on kokemusta, sitä enemmän pidä varasi Bitcoinissa itselläkin oli pitkän aikaa sijoitusuran alussa vain Bitcoin ja siitä sitten pikkuhiljaa lähdin muille teille. Bitcoinin osuus on nyt itse asiassa koko tämän, sanotaan viimeisen vuoden ajan omassa portfolioissa nousut, eli aina kun olen myynyt, olen myynyt vain altcoinia ja ostanut tarkoituksella Bitcoin, eli Bitcoinin markkinaosuus on tällä hetkellä noin 65 prosenttia, ja si siitäkin mainitaan vielä se, että ö, tuntuu sitkeä, sitkeästi on sellainen mielipide aina sosiaalisessa mediassa, tulee vastaan, että Bitcoinin markkinaosuudella on joku katto, minkä yli se ei voi nousta, ja että kohtaan se lähtee laskuun. Tämä on myös, täm, tämä on myös vain asia, mikä on yksinkertaisesti altcoin-sijoittajien toiveunta, täytyykö, jos sanotaan näin, eli Jälleen kerran ei ole olemassa mitään perusteita sille, minkä takia Bitcoinin markkinaosuuden pitäisi stopata johonkin. Se on, ihmisillä on näitä mielipiteitä, että joo, minun mielestäni Bitcoinin markkinaosuus kohta la laskee, altcoin-boomi alkaa kohta, altcoin ralli alkaa sitä ja tätä, mutta näihin, nämä nyt eivät yksinkertaisesti perustu mihinkään faktoihin. Ei ole olemassa mitään historiallista faktaa siitä, että minkä takia Bitcoin ei nyt vaikka markkinaosuus voisi 75 prosenttiin ja altit vuotaa, Esimerkiksi tässäkin nyt näkyy, katso tätä saraketta, niin viimeisen viikon aikana altcoinit ovat vuotaneet aika pahasti Bitcoinin nähden, niin mikään ei estä sitä, että tämä jatkuisi vaikka seuraavat kaksi kuukautta tähän kannattaa nyt aina varata, ja tämä on juuri se juttu, että, että, jos varminta on aina, jos sinulla ei ole kokemusta ennen kuin sinulla ei ole tietoa, niin kannattaa lähteä Bitcoinista liikkeelle, ja sitten parhaiten menestyt, jos teet tällaisia tarkkana harkittuja yksittäisiä iskoja, koska tästäkin kun katsotaan tätä chartia, niin viimeisen kvartaalin, ja katsot vaikka viimeisen vuodenkin ajalla, niin täällä on tosi hyviä osumia, Celsius on esimerkiksi yksi, minkä itsekin hukkasin monen kertaan, oli tarkoitus sijoittaa siihen, mutta aina jotenkin vain sössin sen, öö, ja, ja hyvien sijoitusten lisäksi sitten täällä on todella paljon punaista, eli mitä enemmän alat heittämään tikkaa, mitä enemmän teet lottoa, sen suurempi todennäköisyys on, että löydät pari sellaista kivaa helmeä, mutta sitten portfolioissa se on niiden rinnalla todella paljon häviäjiä, ja, ja lopputulos on sitten heikompi, eli... Tarkkana täytyy olla altcoin sijoittamisessa, ja tosiaan muista mitata aina sitä menestystä bitcoinin nähden, koska portfoliosi pitäisi kasvaa koko ajan bitcoineissa, eikä dollareissa. No to, to, toki mielellään molemmissa, mutta loppujen lopuksi se mikä merkkaa on sitten se, että portfolio nousee bitcoinissa, koska muussa tapauksessa jos bitcoineissa määräsi vähentyy, vaikka olisi dollareissa nousut, niin sitten tosiaan olisit pärjinyt paremmin vain pitämällä kaikki rahat bittirahoissa. Eikä olisi kannattanut sitten altteihin sijoittaa. No niin, kiitoksia seurasta ja nähdään ja kuullaan taas uusien videoiden parissa.